so much hard work for nothing. So both these pepper fields are beat up. Testivideo, kuinka lähettää ottaa, miten tää ottaa äänet. Kuuluuko mitään? Miten kuuluu? Palaan. Heippa taas! Tässä videossa mä kerron teille muutamia vinkkejä, joilla te voitte hakea sitten tänne HAMKiin opiskelemaan muotoilua. Hitto, kun mä olen kipeä. Mun nimi on Emmi. Niin, se meni vasta päälle, kun sä olit aloittanut. Nyt, tip. Ihan se on sama. Mä olisin varmaan koko ajan. Kuvaatko sä? Otatko sä videokuva? Hyvän ystäväni Laurin kanssa lenkkeilemässä. Lauri opiskelee Riihimäellä. Mitä sinut opiskeet? Liikennealaa. No niin, hienoa. Valmistuu kohta lapsuuden kavereita. Me päädyttiin lenkillä täältä sen hienon maisemaan. Vanhoja tilitähtäitä. Ihan rauha. Sekin on tehty.